Tervetuloa Rovion toimitusjohtaja Mikael Hed. Kiitoksia. Ja Roviohan on tämän todella valtavan menestystarinan, eli Angry Birds-pelin kehittänyt. Ja nyt tällä viikolla tuli tämä miljardin latauksen rajapyykki täyteen. Se on jo semmoinen luku, että on aika vaikea käsittää. Kyllä joo, että sanotaan, että viime vuonna me juhlittiin 100 miljoonan latauksen rajaa tai sen rikkoutumista ja nyt sitten miljardi tullut yllättävänkin äkkiä ja on se huikea, että edelleenkin noin paljon kysyntää löytyy. Niin, ja kuinka paljon odotatte tuon luvun vielä nousevan? Kyllä se siitä nousee, että kyllä vaikuttaa siltä, että Angry Birdsista on tullut sellainen niin valtavirtaan mennyt tuotemerkki ja brändi, että kyllä sille varmasti löytyy kysyntää Angry Birds-peleille vielä tuleviksi vuosiksi ja pitkäksi aikaa. 2009 lopussahan Angry Birds julkaistiin. Jälkiviisaus on aina helppoa ja tänään kun meillä on täällä aamu-tv:ssä jälkiviisaat, niin pitää kysyä jälkiviisaat kysymyksiä. Niin, kun nyt katsot taaksepäin tätä huikeaa 2-3 vuoden menestystä, niin mitä olisit tehnyt eri tavalla? No varmaan sen, että olisi pitänyt uskaltaa kasvaa vieläkin nopeammin firman kanssa. Että se on oikeastaan se ainoa ero tässä. Kyllä mielestäni me ollaan tehty oikeita asioita oikeassa järjestyksessä ja oltu osana muuttumassa koko pelialaa ja millä tavalla katsotaan pelejä ja mobiilipelejä erityisesti ja mitä niillä voi saavuttaa. Ja nyt voidaan todeta, että oltaisiin voitu kasvaa vieläkin nopeammin. Ja nyt on ladattu aikamoiset odotukset sitten tähän seuraavaan peliin, joka julkaistaan tässä 2 kuukauden sisällä. Onko se hyvä vai huono asia? No se on hyvä asia. Kyllä tietysti paljon odotuksia tarkoittaa, että kyllä paljon silmäpareja tulee näkemään tämän tuotteen ja se tarkoittaa kyllä hyvää tietysti sille pelin lanseeraukselle, että odottaisin, että kyllä niitä latauksia tulee sillekin pelille hyvin paljon. Niin, aikamoista painetta nyt on ollut siihen pelin kehittämiseenkin. Totta kai. Kyllä siinä on tietysti laatupaineet on kovat, että täytyy ylläpitää samaa laatua ja ilahduttaa faneja samalla tavalla kuin Angry Birdsin kanssa. Niin, no tässä on jo pikkusen vuodatettu tietoja medialle tämän seuraavan pelin suhteen ja tosiaan otin tuossa lehtikatsauksessa esille tämän Talouselämässä olleen jutun, jossa on kuva tästä caseista, tästä pelihahmosta ja olette ostaneet siis oikeudet tähän Cases Contraptions-peliin. Tämä on siis seuraava peli. Joo, kyllä. Eli tämä on meidän seuraava tuote. Tosin eri nimellä, eli se alkuperäinen nimi on hieman hankala globaalille yleisölle ja meidän sen uusi nimi tulee olemaan Amazing Alex. Amazing Alex. Kyllä, eli tämän hahmon nimi on siis Alex ja Alex saa viedä meitä maailmalle seuraavan kerran. Miksi ostitte ulkopuolelta? Me nähtiin tämä peli se suoriutui erittäin hyvin iPadille ja me pidettiin siitä sekä sen pelin hengissä, se on koko perheelle soveltuva tuote ja hyvin sympaattinen peli. Me tiedettiin, että tässä on kaikki ainekset kasassa valmiiksi toimia sekä pelinä että oheistuotteena, animaationa ja siksi ostittiin tämä. Oikeastaan on se, että siinä on ehkä tiedettiin, että siinä on taatusti yleisö jo valmiiksi tälle tuotteelle. Ja kuinka oleellisesti tämä pelin mentaliteetti eroaa nyt Angry Birdsista? No ehkä siinä on kyllä sama veikeä meininkiä kuin Angry Birdsissäkin, ja samalla tavalla me lähdetään liikkeelle, eli tehdään koko perheelle soveltuvaa viihdettä, että sikäli hyvin samankaltaisia. Tässä tietysti hahmo on ihmishahmo tällä kertaa ja aina pilke silmäkulmassa oleva Alex-poika, joka rakastaa rakentaa erilaisia laitteita ja on hyvin utelias luonteeltaan. Ja tässä toivottavasti pystytään samalla tavalla kuin Angry Birdsin kanssa niin hieman tuomaan tällaista opettavaista kulmaa myöskin tähän peliin.
Mobiilipelialan on todella, siellä on mieletön kilpailu päällä, että tämän päivän ykkönen ensi vuonna voi olla täysin unohduksissa. Niin juuri tämän, Alexin menisin sanoa Alexin suhteen, niin miten turvaatte asemanne siinä, että todella tämä lähtee hyvin liikkeelle? No ensinnäkin meillä on laaja fanikunta jo Angry Birdsille, joka jo sinänsä antaa meille hyvät lähtöasemat mihin tahansa seuraavaan peliin, mitä me lähdetään lanseeraamaan. Mutta kaiken takana on kuitenkin se, että me pyritään aina tekemään tuotteita, jotka ilahduttaa meidän faneja. Ja niin kauan kun me kyetään tekemään sellaisia pelejä ja muita tuotteita, jotka on aina todella laadukkaita ja viimeisteltyjä ja joista me ollaan itse ylpeitä, niin se on se oikeastaan resepti, millä me pyritään pitämään omaa kilpailukykyämme yllä. Ja viihdebisneshän on sitä, että tehän kilpailette ihmisten ajasta. Mm-hmm. Ja yksi pointti on se, että te saatte ihmiset pelaamaan yhä enemmän. Miten se onnistuu? No siinä on osa tiedettä ja osa taidetta, että täytyy kyetä. Tietysti me tiedetään enemmän ja enemmän pelaajien käyttäytymisestä ja mikä toimii ja mikä ei, mutta samalla täytyy olla myös taitohyppisissä, että mikä tekee sen loistavan pelin. Ja tämä oli mielenkiintoista, puhuit faneista, ei asiakkaista. Joo, kyllä. Eli kyllähän mekin ajateltiin pitkään niin kuin pelaajia käyttäjinä, mutta varmaan siinä vaiheessa, kun meillä tuli oheistuotteet mukaan kuvioihin, niin todettiin, että kukaan ei pehmolelua varsinaisesti käytä. Että se ei ole enää käyttäjä, joka niitä ostaa, vaan silloin siirrytään enemmän siihen, että fanitetaan tuotetta. Ja oikeastaan se oli meille hyvinkin tärkeä havainto, että me tehdään näitä tuotteita faneille ja faneja varten. Ja mä uskon, että se on ollut yksi tärkeä kulmakivi meidän menestyksessä. Niin Rovion kohdalla ei voida enää puhua puhtaasti peliyrityksestä. Teillä on näitä sivutuotteita, jotka perustuu Angry Birdsiin. Ja lisenssitulothan ovat aika kova osa teidän tulosta. On jo, että viime vuonna ne oli noin 30% meidän liikevaihdosta ja tänä vuonna ehkä sielläkin isompia. Eli se puoli kasvaa voimakkaasti ja me ollaan oikeastaan otettu mallia perinteisistä media-alan yrityksistä ja elokuvastudioiden tavasta toimia. Eli luodaan toimintoja brändien ympärille ja tehdään erilaisia tuotteita, meidän tapauksessa pelejä, animaatioita ja ohjeistuotteita. Ja olette myöskin näin ollen laajentuneetkin. Onko mielessä, mikä voisi olla kenties mielenkiintoinen uusi aluevaltaus? No oikeastaan me ollaan nyt peleissä, ohjeistuotteissa, animaatioissa. Meillä on myös kirjakustannustoimintaa ja nyt me aletaan olla niin hyvin jo levittäytyneitä näihin eri mediayrityksen toiminta-alueisiin, että mä en usko, että siinä tulee hirveän suurta laajennusta enää, mutta sitä vastoin me nyt sitten, kuten tämän Amazing Alexin myötä, niin tuodaan mukaan muita brändejä, joita lähdetään rakentamaan samalla koneistolla. Onko teidän pörssilistautumisesta tarkempaa tietoa? Ei ole, että se on pörssilistautuminen on ihan omistaja-asia. Omistajat ei tehnyt mitään päätöstä sen suhteen vielä. Aivan. Kun ajatellaan tätä, että 12 ihmisen Rovio aikoinaan lähti liikkeelle, nyt teitä on mitä 350. Se on hyvin lyhyessä ajassa aivan valtava kasvu. Mitä haasteita tämä heittää? Siinähän voisi olla aikamoisia riskejä. Totta kai, mutta meillä on myöskin ollut se hyvä tilanne, että meillä on ollut paljon näkyvyyttä ja me ollaan onnistuttu rekrytoimaan paljon erittäin hyviä ja kokeneita ihmisiä, jotka tuovat mukanaan sitä osaamista, joka on auttanut meitä hyvin nopeasti pääsemään liikkeelle näillä eri osa-alueilla. Ja se, mikä on erikoista ainakin Angry Birdsissa ollut, tämä kaveri tässä tuijottaa tympeänä vieressä, on se, että se on ollut globaalisti
niin suosittu? Se on vissiin aika harvinaista kuitenkin mobiilipelialalla. On tämä pelialalla yleensä. Joo. Kyllä se usein on niin, että pelit jää jollekin alueelle. On suosittuja joko länsimaissa tai jossain Aasian maassa. Että Angry Birds on kuitenkin, siinä ei ole paljon tekstiä esimerkiksi. Se on teemoja, jotka resonoi selkeästi hyvin joka puolella maapalloa. Että, se on aika harvinaisuus kyllä siinä, että se on ollut niin suosittu tasaisesti joka puolella maailmaa. Miten tärkeää teille on nyt Aasia, Kiina, valtavat markkinat? On erittäin tärkeää ja se on Aasian markkinat, Kiina, Japani, Korea on hyvin nopeasti kasvavia markkinoita meille. Katsojakysymys tähän. Mikä linnuista kuvaa parhaiten herra toimitusjohtaja? Jaa, Onko se tämä tässä vieressä oleva? niin voi olla joo. Tämä Terence on kyllä sellainen, joka tuijottaa vain ikävästi bossia, kun se tunnustaa, mitä pahoja tekoja hän tehnyt. Voi olla. Aivan. Vielä tähän loppuun lyhyesti. Missä tilanteessa Rovio on 10 vuoden päästä? No 10 vuoden päästä Rovio varmasti edelleenkin tekee tuotteita faneja varten ja jatkaa fokusta laadukkaiden ja viimeisteltyjen tuotteiden Ja minkä tekemisessä. kokoisena? Se jää nähtäväksi. Kiitoksia haastattelusta. Kiitos paljon.